Tervetuloa mukaan tämän lauantaisten Vesa Rantasen Vermon Toto 75 vihjeiden pariin. Vermossa siis Toto 75 ravit lauantaina kello 14 alkaen ja Toto 75 alkaa neljännestä lähdöstä ja peliaika päättyy tuolloin noin kello 15:30. Tämän lauantaisen Toto 75 vihjeeseen Vesa Rantanen laittaa avauskohteeseen ykkösevoseksi numeron 1 Extreme Luka, kakkoskohteeseen numeron 12 Outlaw Mercy, kolmoskohteeseen numeron 5 Viinun Tuuri, neloskohteeseen numeron 12 Stone Eye Lilian, vitoskohteeseen numeron 8 Köppinen, kutoskohteeseen numeron 5 Funny Farm ja päätöskohteeseen sitten numeron 11 Venice. Kaksi varmaa on Vesalla tällä kierroksella Toto 75. Ensimmäinen on toisen kohteen numero 12 Outlaw Mercy ja toinen viidennen kohteen numero 8 Köppinen. Avauskohteessa Vesa nostaa siis ykköshevoseksi mainilta paikalta matkaan pääsevän numeron 1 Extreme Luka. Viimeksi Forsassa Ori jäi toisesta ulkoa taivaltamaan päätöspuolikkaan alussa toista rataa ilman vetoapua ja oli hyvä kakkonen. Ari Moilasen ajokki on saanut mainion lähtöpaikan ja se kannattaa huomioida kaikilla kuiteilla. Toisessa Toto 75 kohteessa pronssi vastaan kulta divisioona karsinnassa Vesan varmana toimii numero 12 Outlaw Mercy. Viimeksi Ori lopetti keulasta päätöskierroksen 11.4 vauhtia ja voitti varmasti. Nyt tehtävästä on tulossa erilainen, mutta parissa viime startissa annettujen vahvojen näyttöjen perusteella Ari Moilasen ajokki on näistäkin asemista todella vaikeasti voitettavissa. Kolmannessa Toto 75 kohteessa Vesan ykköseksi punnertaa numero 5 Viinun Tuuri. Se hyökkäsi teivossa neljännestä ulkoa viimeisellä takasuoralla ja kiri varmaan voittoon. Esa Holopaisen ajokki pääsee tästä mainioihin asemiin ja taistelee tälläkin kerralla tiukasti ykkösen rahoista. Neljännessä Toto 75 kohteessa Tamma Championissa Vesan ykkösevoseksi nousee piippuhyllyn paikaltakin numero 12 Stone Eye Lilian. Viimeksi Viljimiehen Tammakilman finaalissa nelivuotias hyökkäsi kuudennesta ulkoa 950 maalista ja kiri varmaan voittoon. Hurja esitys ei taatusti jättänyt ketään kylmäksi. Esa Holopaisen ajokki kilpailee mainiossa kunnossa ja se ansaitsee paikkansa rankingin piikiksi. Viidennessä Toto 75 kohteessa Vesan rankingin kärkeen nousee itseoikeutetusti ja toiseksi varmaksi numero 8 Köppinen. Viime lauantaina Teivo Sauri kiersi toisesta ulkoa johtavan rinnalle kierros maalista, rässä keulaa viimeisellä takasuoralla ja irtosi siitä ylivoimaiseen voittoon. Ari Moilasen ajama hallitseva ravikuningas jatkaa kovassa kunnossa ja on taas erittäin lähellä voittoa. Kuudennessa Toto 75 kohteessa numero 5 Funny Farm kiipeää Vesan rankingin piikiksi. Se hyökkäsi viimeksi Teivossa kolmannesta ulkoa kierros jäljellä, eteni loppukarteessa johtavan rinnalle ja puristi hyvin perille. Kari Venäläisen ajokki on tehnyt vahvaa jälkeä viime starteissa, niin se taistelee virreen kestäessä tässä tiukasti voitosta. Toto 75 päättämässä hyvätasoisessa Espoon palkinnossa Vesanna ykköshevoseksi nousee huonoltakin lähtöpaikalta viimeisinsä laukannut numero 11 Venice. Viimeksi Forsassa Tamma kulki lähtölohkansa jälkeen päätöskerroksen 10.6 vauhtia ja tuli mainiosti maaliin saakka. Mika Forssen ajokki jatkaa kovassa kunnossa ja taistelee siis takarivistäkin lähdön voitosta. Toto 75 vihjeeseen Vesa Rantanen laittaa avauskohteeseen molempiin systeemeihin numerot 1 Extreme Luka, 4 Justin's Joy ja 8 Shadow. Suurempaan lisäksi numerot 3 Mighty Lightning ja 9 Going Strong. Numero 4 Justin's Joy nousi viimeksi toiselta sisältä loppukarteessa johtava rinnalle ja puristi niukkaan voittoon. Mika Forssen ajokki avaa kovaa ja se juosee joko keulassa tai johtavan takana. Kolmas kova on numero 8 Shadow. Se hyökkäsi viimeksi Forssassa viidennestä ulkoa viimeisellä takasuoralla ja kiri hyvin. Janne Ulmaksen ajokki pystyy kykyjensä puolesta nousemaan ulkona olevalta lähtöpaikaltaankin kärkikamppailuun. Toisen Toto 75 kohteeseen varmaksi numero 12 Outlaw Mercy. Kolmanteen kohteeseen molempiin systeemeihin numerot 5 Viinun Tuuri, 6 Etupassi ja 4 Heavy Rocki. Suurempaan lisäksi numerot 1 Merran Emil ja 10 Vinkan Hovi. Numero 6 Etupassi veti Forssassa keulasta tasaista vauhtia ja vastasi lopussa varmaan voittoon. Risto Tupamäen ajokki avaa hyvin ja pystyy tässäkin menestymään. Numero 4 Heavy Rocki kiersi Kouvolassa kolmannesta ulkoa johtovarinnalle toisessa kaarteessa, painui keulaan loppukaarteessa ja voitti varmasti. Hannu Torvisen ajokki kilpailee mainiossa kunnossa ja kamppailee ravilla kärkisijoista. Neljänteen Toto 75 kohteeseen molempiin systeemeihin numerot 12 Stone Eye Lilian, 1 Shalador ja 3 Make Me Happy. Suurempaan lisäksi numerot 2 PVT Hard As Rock ja 5 Demi Devil Way.
Numero 1 Sola d'Or kiersi Lappeensa kolmennesta ulkoa loppukartassa toiseen ulos, hyökkäsi loppusuoran alussa ja kiri hyvin. Arimollisena joki kuuluu mainiolta paikalta mukaan kaikille kuiteille. Numero 3 Make Me Happy oli myöskin mukana villimiehen Tamma-kilpailun finaalissa ja nousi neljästä sisältä ulos loppukartessa lopettaen hyvin. Harri Koivisenakin on tehnyt startista toiseen tasaisen hyviä juoksuja ja kamppailee tässäkin hyvänä päivänä kärkisijoista. 15.75 kohteeseen varmaksi numero 8 Köppinen. 6 kohteeseen molempiin systeemeihin numerot 5 Funny Farm, 8 Big Sky Hurricane ja 4 BVT Hellion, suurempi lisäksi numero 1 Absolute Newport ja 3 Asan T. Numero 8 Big Sky Hurricane tekee todella vahvaa kautta. Lähtöpaikka on haastava, mutta kykyjensä puolesta Arimollisen oikein pystyy menestymään täältäkin. Toki kiihdytyksen panostamisessa on näistä asemista omat riskinsä. Numero 4 PVT Hellion sai keskiviikkona keulassa Prässiä Vermossa viimeisen kierroksen ja taipui loppusuoralla. Pekka Korven ajokki avannee taas keulaan ja pystyy nyt mailla vetämään lähtöä pitkään. Totta 7 päätökseen molempiin systeemeihin numero 11 Venice, 4 Elora Hanover ja 2 Moonlight Cloud. Suurempa lisäksi numero 8 Cherry Chapstick ja 3 Highlight Camp. Numero 4 Elora Hanover nousi Teivossa neljästä sisältä johtavan rinnalle viimeisellä takasuoralla ja puristi lopussa varmaan voittoon. Ilkka Korven ajokki avaa kovaa ja se saa hyvältä paikaltaan lähes automaattisesti juoksun kärkiporukassa. Numero 2 Moonlight Cloud juoksi viimeksi lähtölaukansa jälkeen 7. sisällä, nosti sieltä 4. ulos ja tuli tasaisesti perille. Muuten Arikelan ajokki on tehnyt mainioita juoksuja ja on ravilla kärkihevosia. Pieni Toto 75 vihje 162 riviä ja suurempi porukkasysteemi vihje 3125 riviä eli 56,25 € molemmat peruspanoksella. 5 senttiä. Ja tässä oli Vesa Rantasen Toto 75 vihjeet tälle lauantaille Vermoon. Vermossa siis Toto 75 ravit lauantaina kello 14 alkaen. Ja Toto 75 palautusaika päättyy tuolloin noin kello 15:30. Ja varmoinhan Vesalla tällä kierroksella oli kakkoskohteen numero 12 Outlaw Mercy ja vitoskohteen numero 8 Köppinen. Kaikki paikalle Vermoon nauttimaan huippuraviurheilusta lauantaina. Ei muuta kuin pelionnea ja moi moi!